Täältä Tampereen videotunturilta minä olen videojoulupukki ja sinä katselet videojoulukalenteria. Oi! Mulla on tässä pussukassa, mulla on täällä taas yksi luukku, kolmannen luukun jouluvilmi. Tämä ei siis välttämättä ole joululaiheinen filmi, mutta kuitenkin filmi. Ja se, mitä nyt tapahtuu, niin minä alan lukeen tästä takakansitekstiä ja sitten minä alan puhun tästä elokuvasta. Ja heti kun sinä tiedät, että mistä minä puhun, niin paina sitä tykkään nappia, joka on sinun katseluruutusi siellä alakulmassa sitten, se peukku siinä, joo. Ja sitten lopuksi, kun minä olen sitten paljastanut tämän elokuvan, niin jos sinä haluat, että mä laitan sen postiin sulle ja haluat olla mukana siis arvonassa, missä voit voittaa tämän postitse toimitettuna tai haettuna, niin sitten sinä kirjoitat siihen kommenttikenttää jotain, mutta muista, että sinun pitää olla kanavan tilaaja tai muuten et ole arvonassa mukana, joten nyt sitten tilaa kanava, eli paina sitä tilaa-nappia ja sitä kellon kuvaa siinä ruudun alareunassa. Eiköhän sitten mennä jouluelokuvaan luukku kolmoseen sitten täällä, sitten, joka on amerikkalainen elokuva vuodelta 1990. Nönnönnö, pelottovina lentäjä poikina. He lentävät henkeensä pitimiksi ja henkeensä edestä. Gene ja Bill ovat parhaat ja hulluimmat lentäjäässät salaperäisen korruptoituneen operaatio palkkalistoilla. Mikään tehtävä ei ole heidän liian vaikea. Mikään keikka ei ole liian vaikea, eikä vaarallinen, niin se piti sanoa. He kuljettavat apua sitä tarvitseville ruokaa ja aseita ja huumeitakin. Raha ratkaisee, kuka saa ja mitä. Washingtonin pamput saavat viimein vihiä operaatioista ja huippulenteistä päätetään tehdä varoittavia esimerkkejä. Mutta nämä kaverit eivät aivan heti suostukaan kantamaan syntipukin viittaa. No niin. Eli tän on ohjannut Roger Spottiswood, mies, joka ohjasi sitten ton ehkäpä yhden paskimmista bondeista, eli ton Tomorrow Never Dies, ja myöskin sitten semmoitteen Jamie Lee Curtisin teini slasherin kuin Terror Train. Ja tää on sitten, tässä on isot tähdet, on sitten Mel Gibson ja Robert Downey Jr. Ja sitten tässä nähdään myös semmonen muikkeli kuin Nancy Travis, joka näytteli myös tuossa Kolme miestä ja Baby-elokuvasta. Mihinkähän tämä neitokainen sitten hävisi, koska en muista häntä nähneeni kyllä enää kauheasti 90-luvun alun jälkeen missään filmeissä. Mutta tämä tosiaan kertoo siitä operaatiosta, eli USA:n operaatiosta tuolla siellä Kaakkois-Aasiassa sitten silloin erään Vietnamin sodan aikana sitten, että, tai ennen sitä. Eli USA:lla oli tämmöinen operaatio, joka myös tämän elokuvan nimi on sitten, että siellä niin kuin, vähän niin kuin epävirallisesti sitten niin kuin pudotettiin kaikki ruokaa ja tarvikkeita sitten tonne niin kuin liittolaisille siellä Vietnamin puolella sitten sieltä Laosista ja Kamputseesta vai missä se olikaan. Ja CIA ei pyöritti tätä operaatioa tosiaan, ja mikä virallisesti ei siis ollut olemassa. Ja tässähän tapahtui sitten semmoinen ikävä tämmöinen lieve ilmiö, reuna-ilmiö, että siis siellä myös sitten nämä henkilökunta, jotka ei sitten kuitenkaan ollut välttämättä niin kuin mitenkään, sanotaan näin, että ne ei ollut armeijan henkilökuntaa eikä niin, kuin niin sanotusti sellaista niin kuin jaloja ihmisiä, niin ne sitten samalla sitten pyöritti sitten, ne sai helpolla niin kuin oppiumia sieltä sitten ja mitä kaikkea herskaa niin sai sieltä ja toi sitten tämän operaation varjolla sitten tätä huumetta myös sitten Amerikkaa. Ja itse asiassa tämä on ihan hyvä lähtökohta elokuvalle, mutta mun mielestä tämä ei nyt ihan kauhean onnistunut filmi sinänsä ollut, että kyllä tämä oli tämmöinen ihan jees. Tässä oli paljon tämmöistä poppimusiikkia, mikä mua vähän rupesi vituttaa jossain vaiheessa. Täällä on niin kuin jotain CCR, siis tunnettuja kappaleita soi siellä, miau, lennetään, miau, täällä, siellä ilmatorjunta ampuu ja tällä ja kaikkea. Tässä oli hyviä lentokuvia ja ihan okosti ohjattu niitä. Muutama semmonen lento-action-kohtaus, mutta tässä olisi ollut ehkä aineksia johonkin vähän syvällisempään, että tosiaan Mel Gibson tässä elokuvassa semmonen palkkalentäjä, hurja pää, palkka, hurmuri mies sitten, ja Robert Downey Jr. on nuori kloppi, mikä tulee sen duunille, tai siis niinku tulee sen työpariksi, ja yhdessä sitten tämä kaksikko sitten kuljettaa näitä tavaroita, ja jossain vaiheessa sitten huomaa, että okei, tämä homma ei ole ihan näin ok, että siellä niinku ihmisiä sitten pistetään lihoiksi ja tällä, ja lopulta sitten tämä
tulee niinku sitten sillain niinku hyvin tyypillinen tarina, missä tää tämmönen konna, rosvomies sitten niinku saa oman tunnon sitten ja muuttaa mielensä. Mutta tässä olisi ollut aineksia, siis jos taas ollut vaikka Oliver Stonein tekemä elokuva, niin käsitellä nimenomaan tätä operaatioa ja siellä olevia ihmisiä niin kuin vähän enemmän, niin kuin, tuoda vähän ehkä enemmän niin kuin realistisempaa sitä historiaa siihen. Koska niin kuin sanottu, aihe on hyvin mielenkiintoinen. Enkä tiedä, että tästä aiheesta, ainakin että se olisi näin keskeisenä sitten, niin olisi mitään muita elokuvaa kuin nimenomaan tämä yksi elokuva. No, mä puhun siis, jos siis niin kuin arvasit jo, niin paina tykkää. Toivottavasti oot painanut jo tykkää, jos arvasit. Tää saattaa olla ehkä vaikea, mutta minä puhun siis elokuvasta Air America, josta mulla on tässä suomalainen Chandru Metronomin DVD. Ja nää sitten huomatkaa myös nämä joulukalenterin filmit, on kaikki Videospace-kanavan katsojien lahjoittamia, että näitä sitten haluan pistää näin niin kuin tähän vuoden aikaan sitten kiertoon. Mutta katselin tämän ekan kertaa kyllä tää Air America ja on aina ollut vähän sellainen mielessä, että tää pitäisi katsoa, mutta ei tää nyt niin kauhean ehkä impressioita, että niin kuin, ei tästä yleensä kukaan puhu mitään, vaikka tässä on kuitenkin Robert Downey Jr. ja tässä on Mel Gibson, mutta ehkä ihan syystäkin, koska tää on aika, loppujen lopuksi aika keskinkertainen elokuva kyllä sitten. Mä annan tälle kaksi tähteä tai 2,5 tähteä. Läkäisen katto, mutta voisi se vähän parempikin olla sitten jo. Mutta hei, jos sinä haluat niin Air Amerikan kaikista huolimatta haluat sinne pukin konttiin, niin nyt sitten tilaa kanava, eli paina sitä tilaa-nappia, paina kellonappia ja sen jälkeen pistä tähän alas kommenttikenttään, pistä siihen sitten kommentti, että mitä mieltä oot Air Amerikasta, oletko nähnyt, haluatko nähdä, onko se paskaa, onko se hyvää, mitä mieltä oot videopukista, onko hän paskapää, onko se huippujätkä, mitä mieltä oot, en mä tiedä, siis tämän hetken politiikasta sitten, mitä Sanna Marinin hallitus harjoittaa, ihan mikä tahansa kommentti, minä sitten sieltä randomisti poimin yhden nimen ja ilmoitan siihen kommenttikenttään sitten, sikäli mikäli on Onnetar sinua suosinut ja olet voittanut Air American, ja ilmoitan sitten niin myös sitten, että miten menetellä siitä eteenpäin, jotta saat tämän postiluukkuusi. Ja sitten myös kirjoitan siihen sitten videon kuvaustekstiin, kirjoitan myös sitten, että niin kuin, kuka voitti ja, ne, ja millä kommentilla. Näin menetellään. Tämä on joulukalenteri ja muistahan sitten tilata tämä kanava ja tosiaankin huomenna sitten jälleen kerran, niin palataan jälleen kerran uusiin videopukin video joulukalenterin luukuihin, mitä se ikinä sitten tuokaan teidän himokkaiden silmienne eteen. Air America tällä kertaa siis, joo. Parkele saatana, ei kyllä. Muistakaa sitten saatana olla kilttejä, tai pukki on hyvin vihainen saatana perkele, niin se on ainakin pakko olla niin saatana, ei saatana. Saatana, nyt menee, kun pukki lähtee polttaa saatana crack-kokainia, saatana nyt. Oh yeah.